Tervetuloa Kuinka pääsen metsästäjäksi -sarjan pariin. Viimeksi olimme suorittamassa metsästyskorttia ja seuraavaksi metsästäjän tulee löytää itselleen paikka, missä hän voi metsästystä harrastaa. Tutustumme tänään kahden metsästysseuran toimintaan ja kuinka metsästysseuraan voi päästä. Kuulemme myös seuroilta, mitä odotuksia heillä on uusille tulijoille. Tutustumme tänään myös Metsähallituksen toimintaan. Metsähallitus on tärkeä toimija metsästyksen maailmassa ja heillä on lakisääteinen velvollisuus järjestää suomalaisille metsästysmahdollisuuksia. Metsästysoikeushan Suomella on maanomistajalla. Kellä on metsästysoikeus, niin hän voi myydä lupia sille alueelle, jolle on metsästysoikeus. Tai vaikka sitten päättää sitä, että vuokrataanko se metsästysoikeus edelleen. Tietenkin sitten, jos puhutaan sitä, että saa metsästää jossain, senhän saa yleensä sitten ostamalla luvan sellaiselta, jolla on metsästysoikeus. Tai saamalla luvan. Metsästysoikeuden haltija päättää. Sitten monellahan seuralla esimerkiksi on käytäntö, että saa seuran jäsen ottaa vieraan mukaan metälle. Tai sitten jos on selkeät alueet ja selkeät kartat, niin seurat monesti myy niitä metsästyslupia. No, Suomessahan tilanne on hyvä. Suomen pinta-alasta kuitenkin kolmasosa on valtion alueita ja omistaja on Metsähallitukselle määrittänyt sellaisen velvoitteenkin, että pitää järjestää metsästys niin, että kaikilla on mahdollisuus metsästää. Eli Suomessa metsästysluvan saa helposti, jos ajatellaan valtionmaita, eli Metsähallituksen vaikkapa pienriistakohteita. Meillä on 122 pienriistakohdetta, joille voi ostaa vuorokausin luvan tai muutaman vuorokauden luvan. Ja sitten suuri osa kohteista on sellaisia, että jos ei ole mitään muuta metsästysmahdollisuutta, niin niille voi hakea myös kausilupia. Riippuen luvasta. Tavallisin lupa on pienriistalupa ja suosituin tietenkin. Semmoisen käytännössä saa verkkokaupasta. Eräluvat.fi on se Metsähallituksen eräpalveluiden sivusto. Tai sitten palvelunumerosta, joka on arkisin auki virka-aikana. Tai sitten voi myös ostaa niin sanotun mobiililuvan, eli soitetaan automaattinumeroon. Ja mikäli tilaa on, mikäli kiintiötä on jäljellä sille kohteelle, mille soittaja haluaa pyyntiin, niin sieltä tulee sitten tekstiviestillä metsästyslupa. Eli näitä käytäntöjä on monia. Karhumetsästysluvan poronhoitoalueelle saa helposti, koska siellähän on kyse aina kiintiömetsästyksestä. Syväsmäen seurapiirin historia on semmoinen, että me ostimme tämän 2000-luvun alussa. Entinen erämaja rupesi tuolla homehtumaan ja lahoamaan tuolla Märäsmäen tien varressa ja uutta paikkaa tarvittiin. Tuo nyt on merkittävin hanke, tuo talousrakennus tuossa. Siinä on sosiaaliset tilat, saunat, takkatuvat ja tuo teurastamo. Tässä näkee, että metsäseuratoiminta ei ole pelkästään kettujen ampumista, että tämä on vaatinut tavattomasti työtä. No, se on tänä päivänä kyllä semmoista hyvää harrastusta, ulkoilua ja sitten yhdessä oloa. No, niin kuin nimi sanoo, niin totta kai se on metsästystä. Se on hyvin paljon muutakin. Että nuotiolla istutaan ja kerrotaan siinä kuulumisia ja näin poispäin. Nykyisin aktiivimetsästys on se syksyn hirven metsästys. Et ei se ole vaan sitä ampumista ja semmoista räiskimistä, vaan se on tosiaan hyvä harrastus myös nuorille. Mutta sitten meillä on onneksi kyllä näitä kanakoira, seisoja, hirvikoira, kokeessa kävijöitä. Tämänkertainen jaksokysymys on,
mitä metsästäjäksi aikovan täytyy tehdä seuraavaksi metsästyskortin suorittamisen jälkeen aseen saamiseksi? A. Mennä poliisilaitokselle ja hakea aseen hankkimislupa. B. Mennä aseliikkeeseen ja hankkia ase. Vai C. Liittyä metsästysseuraan, jotta on paikka, missä metsästää. No meidän seuraan pääsee kahta rataa. No tänä päivänä metsästysseuraan pääsee jo aika hyvin. On alueelta vuokrannut maata vähintään 10 hehtaaria, silloin pääsee maanvuokrien jäseneksi. Jos on maanomistajan jäsen, niin sehän on todella helppoa silloin, että suurin piirtein ilmoittaa, että haluaa liittyä seuraan. Maanvuokrien jäsenellä ei ole jäsenmaksua eikä liittymismaksua. Kun meillä esimerkiksi Porissalmen eräveikot ry:ssä on yhteiskunnan maita, jonkun verran kaupungin maita, seurakunnan maita ja näitä yhtiöiden maita. Ja toinen tapa on se, että omaa metsästyskortin ja on hyvä maineinen. Kaupunkihan edellyttää, että maattomia otetaan myös seuran jäseneksi. Mieluummin kahden seuran jäsenen suosittelema, niin otetaan koejäseneksi, joka, ja se koeaika kestää 2 vuotta. No käytännössä se tapahtuu sille, että lähetetään vapaamuotoinen hakemus johtokunnalle. Ihan johtokunnalle osoitettu jäsenhakemus, jossa on perusteluja. Ensin me ollaan otettu koejäseneksi, ja sitten kun hän on osoittautunut, että on semmoinen ripeä nuori mies tai nainen, niin sitten valitaan varsinaiseksi jäseneksi sen jälkeen. Keskimäärin ei kovin paljon tule. Joinakin vuosina voi tulla paljonkin. Kyllä me ollaan nyt otettu aika hyvin tässä viime vuosien aikana. Mutta sanotaan, että 20 kaveria on otettu tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Nuoria kavereita. 3, 4, 5 ehkä on niin kuin per vuosi. Tekeviä käsiä hyvinkin paljon. No kyllä sitä odotettaisiin sellaista aktiivista toimintaa. Meillä on onnistuttu siinä, että nämä uudet jäsenet ovat pääsääntöisesti aktiivisia. Otettaisiin osaa talkoisiin ja käytäisiin ampumassa näissä seuranjärjestämisen tilaisuuksissa. Kysyimme jakson alussa, mitä metsästäjäksi haluavan täytyy tehdä metsästyskortin suorittamisen jälkeen hankkiakseen metsästysaseen. Oikea vastaus on C. Saadakseen aseen hankkimisluvan, metsästäjällä täytyy olla suoritettuna metsästyskortti ja täytyy pystyä osoittamaan, missä hän aikoo metsästää, esimerkiksi metsästysseuran alueella. No metsähallituksessahan noin karkeasti ottaen hallinnoi valtion maita ja maa- ja vesialueita. Niitä on yhteensä noin 12 miljoonaa hehtaaria, eli kolmannes Suomen pinta-alasta, ja metsätalousalueet on metsätalouden yksiköllä ja luonnonsuojelualue on yleensä sitten luontopalvelu. Eräpalveluiden tehtävät on järjestää metsästys ja kalastus valtion alueella kestävästi ensinnäkin, mikä on tärkeintä, ja sen lisäksi sillä tavalla, että suomalaisilla on mahdollisuus metsästää niilläkin, joilla ei muuten ole, tai suomalaisilla on mahdollisuus kalastaa. Tänä vuonna me keskitytään muun muassa roskattomaan retkeilyyn koko Metsähallituksen luontopalvelussa oikeastaan. Ja metsästäjillekin siitä on syytä aina muistuttaa. Me ollaan muun muassa tehty sellaisia laskelmia, että jos jokainen metsästäjä ampuessaan metsällä ollessaan, niin jättää hylyt maastoon, niin niitähän kertyy vuosittain sinne 3 miljoonaa. No toinen asia, mikä meille on tällä hetkellä tärkeä ja mitä me seurataan tarkasti, on metsästyksen hyvinvointivaikutus. Eli meillä on sitä tulossa tutkimustulosta, mutta sen verran ollaan jo katsottu, että esimerkiksi pienriistan metsästäjät kävelee valtionmailla metsästäessään noin 10 kilometriä päivässä. Ja sitten kun ajatellaan, että keskimäärin kanalintu saadaan 30 kilometrin kävelyn välein, niin tämä metsästyksellä on iso merkitys kansanterveydelle.